missä mä oon? Ja mikä tää asustus? Ja miksi me mahataan lattialla? En mä tiedä. Oh. Ja mitä tää on? Ihan tosi jotain muuta. Niin. Ja mitä nämä vaatteet on? 53. Ja mitä nää viilat on? En tiedä. Ihan kuin jotain olisi tapettu täällä. Niinpä. Onks täällä sinun kotisi? En mä tiedä. Ennenkään tiedä. Okei. Mikä tuo paikka on? Odota, minä tulen mukaan. Ihan kuin tämä olisi joku muumiapaikka. Niinpä. Täällä on tosi kylmä. Ja tämä on tosi karmiva. Hui. Vanhoja lankkuja. Vähintäänkös täällä on liian kylmä? Joo. Tuolla meni joku. Missä? Tuolla seinällä. Ei se voi tämä oljet. Oi se oli vaan joku itikka. Niin kai. Mitä se nyt tapahtui?